EPS TV täällä Elinstadionin kolmas kerroksessa ollaan, Kristian Sund. Ennen mennään tuon Lahti-peliin, niin muutama sanoo tuosta SJK-tasapelistä. Mitä ajatuksia siitä, kun katselit sitä standeilta sitä peliä? Niin, että tosi hyvä. Niinku heikkaa 50-60 minuuttia meiltä ja miten me kontrolloi sitä peliä niinku 60 minuuttia. Ja sit me vähän, mun mielestä ehkä SJK:kin pisti niinku lisää vauhtia ja Se teki meillä vaikea se loppu ja harmittavaa, että ne sai sen sit tasoituksen tuossa noin. Oltaisiin pitänyt ehkä siinä ekalla puolella tehdä vielä yksi toinen maali, että se olisi sit helpottanut meidän pelaamista, mutta se on nyt laittanut niinku takana se peli ja nyt on katseet sitä huomisen peliin. I think we did a good job there, like played really good first half. Maybe our best 45 minutes this season. We were leading the game, but at the end we have to say that we lost there two really important points. This is all also I think things we have to improve with, that we try to control the game over 90 maybe 95 minutes, also in the extra time. And yes. At the end of the day, yeah, we lost really important 2 points there. Did that only goals and shot surprise you? Yeah, the thing was that I didn't saw the ball at all. We were there in front of me were like three or four like players, defensive players of us, and I saw the ball really late. So also he hit the goal really far in the corner, like next to the post. So it was difficult. Niin sanot, että hyvä eka puoli aika ja muutenkin ihan hyvä peli, niin mitä hyviä asioita on otettu mukaan nyt tähän Lahti-peliin? No mun mielestä se puolustaminen, niinku hyökkäät, miten ne puolustaa ja kans miten se puolustuslinja ja keskikenttälinja niinku liikkuu niinku hyökkäyjen niinku mukaan, että me ollaan aika kompakti puolustussuunta ja kans meidän pallollinen peli oli hyvä. Löydettiin hyvin niitä tiloja, niitä oltiin käyty läpi viikolla ja se nyt yritetään ottaa mukaan tähän peliin. Lahti vastasi tosiaan huomenna täällä Elisalla. Minkä joukkueessa tulee vastaan? No, siellä on isokokoinen joukkue, että erikoistilanteet pitäisi olla tosi tarkkana ja sit kans niillä on hyviä antajia, Josu ja Klinga. Ja kans ne on sellainen joukko, joka haluaa paljon sitä palloa, mutta mä uskon, että jos me pystytään laittamaan vähän prässiä niitten, sit nekin tekee virheitä ja me pystytään voittaa pallon niin kuin ylempään. Mutta hyvä joukko ja niillä on hyvä meno päälle. Ne on löytänyt sellainen niin kuin hyvä vire nyt syksyllä, että vaikea vastustaja. Kaksi peliä ennen, mitä me ollaan pelattu niitä vasta. Ehkä me oltaisiin ansaittu enemmän kuin tasureita. Ja mä toivon, että me huomenna sit pystytään ottaa ne 3 pistettä. Tomorrow against FC Lahti, what kind of game are you expecting? Oh, I expect a really tough game. They won last game against Robs. And, but I think after Senioki game, we should have also the confidence to say maybe we win this game, we take the 3 points because we are playing at home also. And I think if we have improved the things that we did wrong in Esiko, that we control the game over 90 minutes and also try this game to keep the clean sheet, should be our priority, then I think we can take the 3 points and win this game. Mitä muistan niitä kahta peliä justiin, niin Varissa ja Lahden puolustuslinjan takana aika paljon ollut tiloja, minne on päästy iskeä. Onko se ehkä sama lääke huomenna? No totta kai ja yritetään niinku käyttää ne niitten niinku, sanotaan niinku heikkouksia, mutta varmaan nekin on niinku harjoitellut ja on korjannut niitäkin asioita. Että katsotaan. Kokoonpanon tilanne sanoi tuossa pressissä, että paljon on puolustuspään pelaajia poissa, minkälainen joukkue saadaan jälkeen? No, hyvä joukkue kyllä, että jos me katsotaan niin kuin pelipaikot tai minkälainen joukkue meillä on,
meillä on niinku 8 keskikenttäpelää kentällä ja yksi hyökkääjä ja yksi puolustaja, että sit minkälainen ryhmi tulee sit huomenna, se nähdään, mutta me totta kai me tiedetään mitä me tulee, mutta mä Timi Lahti pois kokoonpanosta, mikä ne aukon se jättää tuohon puolustukseen. No, toki se antaa roolia sitten muille. No joo, totta kai johtaja siinä kentällä ja tosi tärkeä meille, mutta meillä on hyviä pelaaja ringissä, että se joka pelaa tiimi paikalla huomenna. Mä oon ihan varma, että se tekee hyvän pelin ja se on varmaan odottanut kans, että se saa mahdollisuuden näyttää ja sit huomenna se pääsee kentälle ja näyttää. No niin. Ja loppuun vielä juhlaottelu täällä Elisalla Lahti vastassa. Minkälaista päivää sä odottelit? Kyllä me ainakin kentällä me pidetään, että ihmiset voi juhlia, joka on tullut kannustamaan meitä, että me pidetään huolta siitä. Ja sitten toivottavasti tässä VIPissä ja muutenkin katsomus, että oli hyvä tunnelma ja me hyvä päivä odottelee huomenna. Noin, vastaan. Kiitos.